Buzz Lightyear komentokeskukselle. Komentokeskus, kuuntelen. Komentokeskus vastaa. Kuuletteko? Miksi eivät vastaa? Minun alukseni! Paus. Korjaus kestää viikkoja. Buzz Lightyear logikirja tähtiaika 4072. Eksyin reitiltä sektorilla 2. Laskeuduin oudolle planeetalle. Törmäyskai herätti minut hyperunesta. Maaperä on hieman epävakaa. En tiedä vielä, voiko ilmaa hengittää. Täällä ei ole minkäänlaista älyllistä elämää. Hello! Hei, wow, säikytinkö? En tarkoittanut anteeksi päiviä. Nimeni on Woody ja tämä on Andyn huone. Sen vain tahdoin sanoa. Ja myös, että tässä on pieni erehdys. Tämä on minun paikkani, tämä sänky tässä. Paikallinen lainvalvoja oli jo aikakin. Olen Buzz Lightyear, avaruusrankeri, universumin turvayksikkö. Laskeuduin erehdyksessä tänne. Niin, se on erehdys. Sillä tämä sänky on minun paikkani. Minun on korjattava turboboosterini. Käytättekö vielä polttoaineita vai onko teillä lithium-kiteitä? No, meillä on sormiparisto. Varoittakaa! Seis, kuka siellä? Älä ampu! Ei hätää! Ystäviä! Tunnetko nämä olennot? Kyllä! Ne ovat Andyn leluja. Hyvä on kaikki. Saatte tulla esiin. Olen Buzz Lightyear. Tulen rauhassa. Ai, olen niin iloinen, että te olet dinosaurus! Buzz Lightyear melder seg til romkontrollen. Romkontroll, kom inn. Hører dere? De må da svare. Skipet! Vrak. Dette blir litt av en jobb. Buzz Lightyears loggbok, romdag 4072. Skipet mitt gikk ut av kurs på vei til sektor 12. Jeg har krasjlandet på en merkelig planet. Støtet må ha vekket meg fra hypersøvnen. Terrenget virker litt ustabilt. Måleren viser ikke om det går an å puste her, og jeg kan ikke se tegn til intelligent liv noe sted. Hallo! Oh, ja! Så skremte jeg deg. Var ikke meningen. Beklager, jeg er Woody, og dette er Andys rom. Det var alt jeg ville si. Ja, og så har det nok skjedd et feilgrep. Dette er min plass, altså senga. Lokale politistyrker, det var på høy tid. Jeg er Buzz Lightyear, romspeider. Universets vernetropp. Jeg har landet her ved en feiltagelse. Ja, det er visst en feil. For du skjønner, denne senga er min plass. Jeg må fikse turboladerne. Har dere krystallisert fusjon, eller går det på fossile drivstoffer? Vi går stort sett på batterier. Pass deg! Halt! Hvem der? Ikke skyt! Det er ok. Venner! Kjente livsformer. Ja, det er Andys leker. All right, da kan dere komme opp. Jeg er Buzz Lightyear. Jeg kommer i fred. Å, jeg er så glad for at du ikke er en dinosaur!